Joo, jatkoa edelliseen. Vittu, kyllä tää oikeesti hei sellainen vitun mesta on, että täällä ei nyt joko ilmastointi toimittaa jotain muuta. Vittu, silmiä kirveltää, pyörryttää. Vittu, täältä on päästävä pois. Toivottavasti sieltä ei kukaan mulkku tule eteen. Mersussa on kyllä niin hyvää peltiä, että kyllä tällaiset saatana alpapaskat, jos se siellä eteen tulee, niin huonosti käy. Mut tää on oikeesti vittu viimeinen kerta, kun mä tänne nyt tulen. Välttäkää tätä sokosta. Lahen sokos, saatana. On niin huono ilma, vittu, henkeen käy. Silmiä kirveltää, että täällä ei nyt ilma. Mä oon täällä käynyt muutaman kerran aikaisemmin ja ei täällä ole tällaista saatana ollut. Vittu, että rupee ahistaa. Tänne saisi kyllä oikeasti joku terveystarkastaja tulla tutkimaan. Tutkimaan juttuja. Ja tota, joku rajahan tässäkin pitäisi olla, saatana. Niin sanotaan. Kato, tää edellinen vaan suhautti tosta menemään. Heitetään tää vittu toisen apinan kortti menemään. Vittu, kun mä en uskalla mennä, jos... Toisaalta, tämähän on videoitu, vittu. No. Jos se sieltä alas tulee, niin... Kortti ei sallittu tai lukukelvoton. Vittu, täällä sokokselle ei muuten toimi mikään. Anna mennä vaan. Mä soitan infoa. Mä haluun YouTubeen kuulla hyvää palvelua. Mä valvotan. Uskallas mä nyt mennä tohon, kun täällä valittaa, että kortti ei sallittu tai lukukelvoton. Että toi hyökkää mun auton kattoo toi tuomi, mikä on tossa ylhäällä. No, ajakaa ulos vaan. Joo, kiitos. Vittu, ne mennään ihan oikeesti joskus, hei tota... Saattaa tulla vittu keskelle kattoon, saatana. Toisaalta se olisi ihan hyvä, kun se pamahtaisi, pääsisi sokokselta vaatimaan rahaa. Niin, kun kerran justiin videon tälle. Justhan se leimasi tän, saatana. Ei. Eikä me tuntia tuolla. Puoli tuntia alle. Ei, ihan mä ollut varattu tuolla. Joo, mut toi oli viimeinen kerta, kun mä tonne perkele menen. En kyllä enää tonne mene. Vittu, kyllä tuli niin huono olokin. Otetaan sulla vähän aikaa, saa happeeseen. Joo. Kyllä nyt oikeesti tuolla on jotain vikaa tuolla paikalla. Ei varmasti muuten täytä määräyksiä. Vittu, jos rupee oikein pyörryttämään ja yskittämään ja silmiä rupee kirveltään, niin ilmastointi ei voi olla kohdallaan. Tää oli Lahti ja Aleksanterin kadun sokos ja alko ja näin poispäin. Toivottavasti ne laittais nyt vittu noin vähän terveellisempää kuntoon noin systeemissä.